Arvoisa puhemies, Yleisradio on tosiaan tärkeä tekijä tässä ja ilokseni näin tilastoja, jossa todettiin, että suomalaiset TV-sarjat ja suomalainen elokuvakin, niin ne ovat suomalaisten mieleen ja se merkitsee työtä monille. Se tarkoittaa sitä, että käsikirjoitukset ovat hyviä, ohjaus on hyvä, näyttelijät ovat hyviä ja nämä voittavat tämän amerikkalaisen rahasammon, joka täällä muutoin niin musiikissa, elokuvassa kuin muussakin kulttuurissa koittaa tätä Suomea rahastaa. Ja hyvin onnistuneesti sitä tekeekin muun muassa juuri musiikkituotannossa. Tässä on yksi heikkous tässä koko asian sekä valtioneuvostokäsittelyssä että sitten myös tässä eduskuntakäsittelyssä, ja se on juuri se, joka liittyy talousvaliokunnan toimialaan, eli se, että kulttuuri vientinä, kulttuurityöllistäjänä Suomessa, niin se olisi minusta vaatinut sen oman tarkastelun, koska kulttuurista on tullut työllistäjänä nimenomaan ja bruttokansantuotteen tekijänä moneen teollisuusalaan verrattava alue. Ja tämä on sen takia tärkeää huomata, että Suomi on tässä hyvä ja meidän pitää olla mukana tässä kaikilla rintamilla viemässä tätä suomalaista osaamista myös tällä sektorilla. Samaan aikaan meillä on kuitenkin 35 000 akateemista työtöntä, joista suurin osa on juuri kulttuurin alalla. Toisin sanoen tässä on kyllä töitä kerrakseen ja tässä koulutus ja sitten nämä mainitsemani sektorit, vienti ja työllistäminen, eivät kyllä ole kohdanneet. Ja tässä suhteessa niin tämä käsittely on puutteellista. Tähän liittyy myös sitten se, mikä tässä on monessa yhteydessä ollut esille ja jonkin verran saatiin korjausta, kun tähän eläketurvaan tuli parannusta ja tässä mielessä kulttuurityöntekijöiden asema on kohentunut, mutta edelleen palkkaus, verotus, eläkkeet ja muu sosiaaliturva, niin kyllä se on kulttuurityöntekijöiden merkittävä riski ja kyllä siinä luovuus on koetuksella. Jos perheen toimeentulo on siitä, niin kyllä siinä aamulla herätessään saa miettiä, että miten sitä luovuutta nyt tänä päivänä taas pystyy edistämään. Samaan aikaan meillä lasten urheileminen, urheiluvalmennus, kulttuuri, harrastukset, ne ovat tulleet entistä kalliimmaksi niin, että me ollaan syntynyt kulttuurin osalta tilanne, että ainoastaan varakkaamman perheen lapset, vaikka eivät olisikaan niin lahjakkaita, heillä on mahdollisuus harrastaa kulttuuria, on se sitten musiikkia tai mitä tahansa, ja sitten ne, joilla ei ole tähän varaa, niin jäävät tämän ulkopuolelle. Ja se on suuri lahjakkuuden menetys. Sehän näkyy jo urheilussa tällä hetkellä, että me emme pysty pärjäämään niissä lajeissa, jotka aikana oli hyviä, koska valmennus, on se sitten hiihtoa tai muuta, niin rämpii tuolla, ei ainoastaan lumessa, vaan se rämpii nimenomaan rahan puutteessa. Ja tässä esimerkiksi valtionyhtiöt, jotka voisivat olla mukana, niin valtionyhtiöt tekevät mitä tekevät, ja siinä ST1 näyttää esimerkkiä siitä, mitä valtionyhtiöt voisivat tehdä, kun suomalaisten hiihtäjien pipossa on ST1. Samaten toimitilat kulttuuriväelle, on ne sitten ikäihmisiä tai lapsiperheitä, tämä on enemmän kunnallispolitiikkaa, niin ne on laiminlyöty. Eläkeläisjärjestöt ja muut kysyvät, mihin me voimme mennä, missä me voimme harrastaa liikuntaa, missä me voimme harrastaa kulttuuria. Ja sama näkyy olevan lapsissa, nuorissa. Jos on jäähalleja, niin nämä työnnetään sitten sinne johonkin kauas sellaiseen aikaan, että aamulla varmaan koulussa ei ole parhaassa mahdollisessa vireessä. Arvoisa puhemies, Suomi on vahva kulttuurin maa tässä slaavilaisen kulttuurin kupeessa, mutta me emme ole osanneet hyödyntää sitä sillä tavoin, kuin meillä olisi mahdollisuuksia. Se koskee kulttuurin kaikkia sektoreita, mutta onneksi tilanne näyttää paranevan jatkuvasti ja toivon, että tähän asiaan myös tulevan hallituksen ohjelmaa tehtäessä kiinnitetään huomiota, koska se on todellakin bruttokansantuotteen kannalta merkittävä alue, se on työllisyyden kannalta merkittävä alue ja se on viennin kannalta merkittävä